Kun kandidaatit ovat vastanneet ja kaikki haastattelijat ovat antaneet arvionsa ja kommenttinsa, on aika siirtyä kandidaattien valintaan. Voit järjestää hakijat tähtien mukaiseen järjestykseen tai pitää hakijat aikajärjestyksessä. Hakutoiminnalla voit etsiä kandidaatteja nimellä tai sähköpostilla, tai voit hakea kaikki kandidaatit, joille on annettu tietty tunniste. Voit valita monta kandidaattia kerralla ja muuttaa heidän statustaan tai lähettää videoviestin joukolle valittuja kandidaatteja. Esimerkiksi videovastauksen niille, jotka eivät tällä kertaa päässeet jatkoon. Kun hakija lähettää hakemuksen tai vastaa videohaastatteluun, ilmestyy hakijan profiili hakijalistaukseen. Voit avata hakijan profiilin ja nähdä yksityiskohtaisia tietoja ja mahdolliset hakijan videot. Kirjoita hakijasta kommentteja sille varattuun kenttään ja anna tarvittaessa hakijalle tunnisteita, esim. Vahva tai Helsinki. Hakija kannattaa myös arvioida tähdillä kanssahaastattelijoita varten. Hakija ei näe kommentteja, tunnisteita tai tähtiä. Käytä hakijan statusta pitääksesi itsesi ja kollegasi ajan tasalla siitä, mitä olet päättänyt tehdä hakijan suhteen. Tällä sivulla voit myös tarvittaessa poistaa hakijan, lähettää uuden kutsun haastatteluun tai kysyä yksittäisiä lisäkysymyksiä.